joka on edessä jo noin 5 minuutin kuluttua. Yllättävää. Sammilta aika rauhallinen ote. Kyllä, todella rauhallinen ote tällä hetkellä. Mutta Claudio Franzenin syke se varmasti lyö jo tuolla 150 tuntumassa. Ja kunhan ohjelmaa on menty parisenkymmentä sekuntia, niin ollaan sitten jo lähellä maksimitasoa. Zorro Teema, hänellä 30-vuotias brasilialainen välierien kakkonen, Vaskolan kovin haastaja etukäteen, parien maailmanmestari jo 5 vuoden takaa. Ja hänkin on ilmoittanut, että ura päättyy tähän suoritukseen. Ja kiinnittäkää huomiota miehen liikkuvuuteen, se on poikkeuksellista. Kyllä. Claudiolla ehkä puutteena tuo staattisen voiman käyttö, eli sieltä aika vähän löytyy loppujen lopuksi maassa suoritettavia voimaliikkeitä, joskin niitä nähdään sitten noissa hypyissä. Se kyllä jalat molemmat nousevat aivan käsittämättömästi, kuten tässä näimme. Kyllä, notkeus on jopa parempaa kuin monilla naiskilpailijoilla, mutta toisaalta tuo notkeus ei saa olla sellaista hallitsematonta. Taiteellisuustuomarit sitten arvioivat ohjelman koreografiaa, jonka pitää olla monipuolinen, luova, omaperäinenkin, ja toisaalta sitä, kuinka kilpailija tuon ohjelmansa esittää, kuinka syntyy kontakti yleisöön, jota tänään on siis paikalla lähes 10 000. Claudiosta huokuu kyllä itsevarmuus, että siinä ehkä vahvuus esittämispuolella. Ja sellaista tietyn tyyppistä karismaa tästä kilpailijasta kyllä löytyy. Näin on Zorro. Claudio Franzen saanut urakansa päätökseen ja jos mies päätöksessään pysyy, ura. 30-vuotiaan kilpailijan ura päättyy tähän ja nyt on sitten jo Samikin hereillä. Yksi kilpailija vielä tässä välissä ja sen jälkeen näemme Vaskolan jo esiintymisparketilla. Siinä on varmasti aika tyhjä fiilis sittenkin kaiken kaikkiaan, kun pitkä taival, joka nyt on saamassa Franzeninkin kohdalla todennäköisesti hienon päätöksen, on loppumassa. Tuossa tuo erikoinen alastulo tuonne pakattipunnerusasentoon, todella vaativa hyppy. And so kind people. Thank you very much, Finland. Kiitos, kiitos. Joku kävi herättämässä. Onneksi. Ja nyt tulee komeat pisteet. 3 tekniikkatuomaria, päälle 9, samoin taiteellisuustuomari, aerobiktuomari. No ovat kovat pisteet kyllä lyötäväksi. Se tarkoittaa sitä, että Sami Vaskolalla ei ole varaa minkäänlaiseen haparointiin, eikä muillakaan. Ei tämä kahden kauppa välttämättä ole. Nyt vuoro on Unkarin 21-vuotias ja samalla finaalin loppukilpailu.